pitkästä aikaa videota ja mä oon nyt täällä Tampereella perhekodissa. Tulin tänne maanantaina ja nyt mä oon sitten vähän flunssassa täällä ja tällä, että ei muuta, mutta toivon vaan, ettei tartu näihin pikkusiin täällä, että mutta tosiaan kun mä oon flunssassa, niin mä en mitään erityisempää niinku esittelyvideota tee tästä mun huoneestani, mutta mä voin pari kohtaa täältä näyttää. Eli tossa on pinnasänky pikkuselle sitten kun hän syntyy. Ja tossa on sitten hoitopöytä. Siinä on vaippojakin valmiina. Ja tossa on sitten amme, missä voi sitten pikkusta kylvettää. Mä voisin nyt kertoa vähän fiiliksiä siitä, millaista täällä ensikodilla on ollut. Ja täällä on ollut mukavaa olla, että on ainakin saanut levättyä. Että täällä ei niinku oo, että vaikka täällä on niinku lukkarikin ja mulle tehtiin oma lukkari mun omien menojen mukaan, niin täällä niinku ei tarvii niinku, ei oo niinku sillai tarvitse pysyä aikataulussa. Et jos esimerkiksi on niinku ruoka tai aamupala, niin se tai joku vastaava, niin se saattaa niinku olla tunnin aikaisemmin tai tunnin myöhemminkin, että niinku, et täällä ei tarvitse niinku kellon perässä juosta. Ja on vähän kieltämättä kyllä, kun ei ole sitä omaa vauvaa vielä, niin sitten on niinku on sillai tylsää olla vaan, mutta on paha ainakin saanut levättyä, mutta pari kuukautta tosiaan on oman pikkusen syntymään, niin vähän sillai tylsää olla vaan, mutta se on ihan oikein hyvä, että saa ainakin levättyä täällä. Ja kun mä menen kotilomalle, niin tosiaan mun äitini on hakenut mun äitiyspakkaukseni, niin mä teen sit sen äitiyspakkausesittelyvideon. Ja mä en sillä tosiaan joo tee tästä, niin kuin mä aikaisemmin mainitsin, niin en tee sitä mitään esittelyä tästä oikein, kun oon flunssassa, niin täällä ei ole mitenkään maailman siisteintä nytten, niin en viitti ruveta. Ja sitten mä tein tässä niin kuin mitään sen kummempaa, että tärkeimmät, mä näytin noin tärkeimmät osat, niin kuin noin, mitkä liittyy vauvaan, niin kuin amme, pinna, sänky, hoitopöytä ja tommoset. Ja mä oon tosiaan nyt raskausviikolla 33 tällä hetkellä. Ja mä voin vähän näyttää että miten masu on kasvanut. Siinähän on. Iso pallo jo. Mutta lopetan nyt tämän videon tähän. Seuraava video tosiaan on se äitiyspakkausvideo, kun mä pääsen kotilomalle tuonne kotio. Mutta seuraava videoon. Moikka!